Voit rentoutua ohjatusti lihaskuntoharjoituksen jälkeen tai itsenäisenä harjoituksena. Asetu selin makuulle, vedä polvet koukkuun, jalkapohjat alustalla. Tee rentouttavat kierrot. Siirrä lantiota hieman oikealle. Anna polvien kiertyä vasemmalle ja pään oikealle. Hengitä muutaman kerran rauhallisesti. Tee sama toiselle puolelle. Nosta polvet keskiasentoon. Siirrä lantiota vasemmalle. Anna polvien kiertyä oikealle ja pään vasemmalle. Hengitä muutaman kerran rauhallisesti. Ojenna jalat suoriksi ja anna niiden kiertyä rentoina vähän ulospäin. Pidä kädet alaviistossa, kämmenet ylöspäin. Halutessasi voit myös laittaa tyynyt käsien alle. Jos asento tuntuu selässä epämukavalle, pidä polvet koukussa. Anna jalkaterien olla lattialla lantion leveydellä. Kääntyneenä vähän sisäänpäin. Polvet nojaavat toisiaan vasten. Kuulostele, miltä selässä tuntuu. Halutessasi voit pitää kädet vatsan päällä. Voit myös laittaa polvien alle tyynyt tai jalkojen alle tuolin, jolloin selkä rentoutuu. Kun kehosi on lämmin, rentoutuminen helpottuu. Pue tarvittaessa lämmintä päälle tai ota viltti.